Sulla ei mitään kannaa. Joo. Mitä sun nykyään kävi tekee? No. Se on. Mitä Neissi nykyään tekee työkseen? Mitä? Mitä sä lähdet tekee nykyään työkseen? Missä sä oot töissä? Siellä Saarioissa. Saarioissa. Ei. Chales. Säreis? Mm. Mä en tiedä missä se on. Ota se pois. Se tän naamalta. Kevin! Laula vähän. Missä se on maikka? Ei kannata. Onko mulle maikka? Se laula vähän sen naamalta. Laula. Minä osaan. Kyllä se vähän... Onko tässä maikka? Mitä se on? Mä hittos. Odota. Niin isi käski laittaa pienemmälle musiikkiin, niin sit sanotaan, että Kevin Aaste kertoo tai semmoista. Mitä sanotaan, että laita hiljemmalle? Aste. Niin. Dire. Aste. Aste karo. Laula Kevin vähän. Chanda mamma durge, deve gode Purke, aap khao tha. talime, jenni goto palime. Hyvä. Voi vitsi, hieno juttu. Jani, sinäkin laula vähän, Jani. Laula vähän. Hän laulaa vähän. Hän, laula. Katsotaan. Laula vähän, Jenni. Sano 1-10. Aakkoset. Sano käy, laske vähän. Ek, do, tin, char, paat, se, saat, asinodas. 11, 12. Kera, vara. Jenni laske vähän. Ei. Joo. Ei uskalla. Ei Jenni uskalla. Joo. Ja laske vähän. En minä osaa. En mä osaa